junassa? No ei oikeastaan mihinkään. Terve. Kiitti. Mä haluan mennä sun kanssa naimisiin. Täällä missä kaikki alkoi. Nyt hetikö? Mhm. Mut eihän me ollaan sanottu avioliittolupaa. Mulle kuule riittää, että me luvataan ihan vaan toisillemme. Siis nyt mä en ymmärrä. Et sä halukkaan mennä naimisiin? Haluun. Mä haluun sitä enemmän kuin mitään muuta. Mut mä en tarvi mitään perinteisiä kirkonmenoja. Vai tarvit sä? En todellakaan. Mulle riittää ihan se, että sä lupaat tässä ja nyt, että sä oot mun. Etkä enää muuta mieltäs. Mä lupaan. Mä rakastan sua. Niin mäkin sua. Don't mind as long as you don't believe.